Moikka! Mä oon Emppu ja tässä on Masi. Ja tervetuloa seuraamaan meidän kilpailukauden aloitusta virtuaalikisoilla. Ja tää on tosiaan meidän eka jakso. Me ollaan täällä Hyvinkäällä jokirannassa Runaremmin tallilla. Ja täällä me kuvataan meidän virtuaalikisoja. Ja ennen huomisia virtuaalikisoja, niin me tänään treenataan Pirjo Marjasin play-valmennuksella. Tämä Pro Western Riders Finlandin järjestämiin virtuaalikisoihin Peak Winter Off-kilpailuihin meidän suoritukset Trail Openista. Viralliset kilpailut onkin sitten pääsiäinen, ja niitäkin sä pääset seuraamaan YouTubesta.